Ja nyt se on nauhoitus päällä. Tosta tarkentaa. Välipainot, jos se näyttää, että se on epätarkka. Tuo näyttää niin hitaalta, että mä kokeilen. Joo. Oletko halua video? Joo, video. Tuleeko video vai? Okei, tää on valmiiksi, joo, sääli. Vittu vaan. Tälleen Indiana Jones. Miksi ei tää mene video? Mistä mä painan videon päällä? Se nauhoittaa koko ajan. Ei se nyt on punainen. Siellä tärpä pitäisi olla. No, eikö se ole? Siellä jossain. No sit. No. Eikö toi näytä aika hitaalta? Kyllä, ja hoitaa. Joo. Ai vittu, nyt se on. Ui. Vittu. Tää ei näkään toimi niin kuin netissä kerrottiin. Sen pitäisi Kato, aika hyvä sihinä. Kepin pitäisi hämätä sitä. Sieltä jahkii kyllä. No, älä nyt sihise. Mä otan kopin kohta. Ai vittu, aika paljon kyllä muuten voimaa. Se pitää painaa aika kovaa. Vittu, se on vihainen. Niin jo. Älä nyt oo tommonen. Mä otan sut kopin vaan ja sit päästä takaisin. Hei. Come on, jätkä. Mene nyt pitkäksi. Ui. Jotenkin. Näin, ehkä. Se pitäisi olla vähän pidempi. Ja iso palkka on kulunut. Ei tää näkään alkaa niin hyvä. No niin, nyt. Ei vittu, en mä. Se suojaa. Vittu mä en tiedä. Hippi käärmeen käsittäjä. YouTube. Sori. Anteeksi. Vähän joutui runnuttaa. No, äijä hoiti. Käärmeen käsittäjä rannetuki vielä päällä. Job well done. Sadekkeessa